liimautumishommia. Katsellaan vähän, että mitä rasteja meillä tässä on ja mitä kuulumisia leiriläisiltä on. Seuraavaan hetken aikaa. Minkälaista meininkiä meillä leirillä tänä vuonna on. Pelithän on hienot, niin kuin varmaan kuvista välittyy. Eli aurinko on paistanut koko päivän ja semmoinen 16-18 lämmintä. Eli oikein miellyttävät pelit. Ei voi tästä päästä eroon. Tonne viivalle ja parin kanssa ja palloa pidetään koko ajan nokkojen välissä. Ja käsillä pidetään toistaan kiinni. Tuolla tavalla just. Älkää pitäkö käällä sitä palloa. Pistäkää takaisin vaan ja hauskaa näyttää olevan. Enää ei voi perua veeti. Vielä vaan loppuun asti siihen. Se ei oo pitkä matka. No, ja sit Markku ja... Sinäkin heittelet. Käsillä ei pidetä palloa kiinni. Kante pidä käsillä kiinni. Siinä menee, hyvä. Sit jos se tippuu, niin uudestaan vaan. Pääs takas. Mitäs harjoitteita teillä on? No, palloharjoitteita ja juoksuharjoitteita. Hei muut pojat, menkäähän sinne omalle paikalle. Noniin, omalle paikalle hei. Jokainen menee vuorollaan. No mites leiri on lähtenyt käyntiin? No hyvin. Mitäs harjoittelu? Mikä on ollut mukavinta tähän mennessä? Jääharjoitus. No, mitä se leiriltä odotat eniten? Turnausta. Turnausta. Paljon tulee tehoja? 5 plus 2, 7. Sillä ei melkein voittaa pistepörssi. Olet eniten. Eero Kilpelä. Okei, eli maalivahti on idolina sitten ainakin näistä meidän vierailijoista. Joo. Tuleeko nimmaria? Joo. Hyvä. Nyt pojat jatketaan. Hei, nyt tonne omille paikoille jonoon vaan. Moikka kamera. Moikka. Hei kumpa. Moi. Moi. Hei moi. Halo. Nyt voi lähettää terveisiä, nämä menee aamulla nettiin. Moi äiti! Terveisiä äitille! Moikka äiti! Moi äiti! Moi rakkaasti! Äiti! Meni perille. Äiti! Kiitos. Meni perille. Äiti, anna suppa! Äiti, anna! No niin, sitten kaikki tänne riviin tuohon viivalle. Mille viivalle? Nuoriso-opiston väkiinetään jonkun ryhmäytymistehtävä. Kuka seuraavana? Puhelin. Tähän keskelle. Tää on kyllä levenee vasta.
Kaikki tultiin sunnuntaina. Mitä sunnuntai ja eilinen päivä tehtiin? Laitettiin tavaroita valmiiksi. Majoitettiin kuntoon? Kyllä. Ja varusteet. Joko väsyttää? Vähäsen. Mutta muuten ihan ok. Joo. Mitä sä odotat eniten leiriltä? En tiedä. Muuta... Sitten lavastaa. Niin, kyllä kyllä. Kuinka monta teitä nyt on? Sitten kääntykää. Yhteen ääneen. Jari. Se on siinä osassa, kun mennään. Joo. Tuosta samalla. Joo. Mennään tonne seuraavalle rastalle. Oliko mitään puhetta, minkä mittaisia lähetyksiä pistetään? Ei ollut. Joo. Se oli vain se kelloaika siellä oli. Joo, niin oli joo. Ja se nyt pitäisi olla, tai on siellä etusivulla ihan varmasti. Se on. Mut mä tyrkkään tää sama sitten, mut huomattavasti parempi laatuisena. Niin. Kyllä se konekin siitä elpyy, mutta niin. Pitää vaan olla tarkempi. Tästä heti helppo, kun tekee kuperkeikkaa. Kerropas nimi ja mistä päin olet? Laita siihen. Mikkelin miehiä. Miten on leiri lähtenyt käyntiin? Ihan hyvin. Mikä sulle tänään mukavinta? Mennäänkö me muut sen Mä tiedän, vaikka kyllä sitten näitä kävin MV-vaaleissa. Ei, tuliko hyviä uusia kikkoja? No ei, mutta vähän vihjeitä kuljettamiseen. Joo. Mitä sä odotat eniten leiriltä? Mennään kaikki Mitä pelejä? Kurnauspelejä. Paljon tulee tehoja? En tiedä. Nyt se nähdään. Sitten nähdään, okei. Kaikki sinne ton sinisen sieltä. Oi. Noniin. Ja viivat on sama kuin maameri taivas. Tässä on ryhmäytymistehtävä Maamerin taivas. Katsotaan miten tää... Ei tää on maameri taas. Eikö ollut? Mitä sulle eteen taas tekee? Katsotaan mitä tästä... Juostaa merelle ja sitten heti takas maalle. Mikä on meri ja mikä on? Okei, tässä on tämmöstä vähän viivajuoksuomaista. Sitten taivaaseen. Sitten maalle. Sitten tulee meri. Suoraan jatkatti taivaaseen. Meri. Taivas. Perinteistä viivajuoksua toisin sanoen. Niin joutuu tekemään 10 vatsaa. Maa. Ryhmäytymistehtävien tai ryhmäytymisillan tarkoitus oikeastaan on tässä ollut meillä joka vuosi, että kun on leiriläisiä ympäri Suomea ja muuta, niin on sijoiteltu noihin ryhmiin taitotasoon ja sitten oikeastaan niin kuin sen mukaan, minkä verran on harrastanut kyseistä lajia, niin pojat on toisille aika tuntemattomia valtaosaltaan, niin ryhmäytymistehtävillä on tarkoitus, että tutustutaan toisiimme ja liikutaan sitten ryhmänä ja samalla rakennetaan sitä ryhmähenkeä ja sitten luonnollisesti myös kilpaillaan niitä muita ryhmiä tai joukkueita sitten noissa lopputurnauksissa niitä vastaan. Eli tämmöistä ryhmähengen kasvattamista ja toisiin tutustumista, sosiaalisia juttuja. Ja tosiaan meillä on nämä Suomen nuoriso-opiston opiskelijat, jotka tämän ryhmäytymishomman vetää meillä ja
ohjaajat tuolla näyttää pompottelevan palloa tuolla sivulla ja muuten seurailevan tilannetta. Ei, sano se juokset mukana. Onks tuo? Meri! Joo, siellä. Joo, tossa on tää ohjaajia kuviin. Taivas! Tänään on ollut lajiharjoitteita, on ollut kiekko- ja jalkapallon puolella, sitten on ollut oheisharjoitteita ja Abikaisen Viivi, joka on tuosta Mikkelin kilpaveikoista kansallisen tason pikajuoksuja. Jokaiselle leiriläiselle niin meillä oli tuolla kuplahallissa tänään niin tämmöisiä rytmi- ja koordinaatioharjoitteita, jotka oli Viivin käsialaa sitten. Ja näytti aika mukavalta touhulta siellä ja uskon, että pojat ja Eve varmasti tykkäs. Eli meillä on yksi tyttö on leirillä ja loput leiriläiset on sitten poikia, mutta hyvin mahutaan tänne ja mukava meininki. Me CV sepettaa sen tuohon. Kun saa kiinni, niin mennään tällaisen asentoon alemmas. Mennään tuonne seuraavalle sitten katsomaan, mitä siellä tehdään. Hyvä. Sitten menette istumaan tuohon tai menette vaikka. Maameri taivas. Noin. Ja vedette siitä. Näin. Sitten se on pelastettu. Siellä on annettu nyt näköjään jollekin leiriläiselle komentovastuu. Eli perinteistä tapaa niin pääsee vähän niin sanotusti, voisi sanoa kyykyttää, mutta kuitenkin vähän sekoittamaan muiden leiriläisten kasvoja. Kukas meillä on täällä komentovastuussa nyt? Kuka olet ja mistä päin? Elias, olen Vantaa. Vantaan miehiä. Miten on leiri lähtenyt liikkeelle? Mitä sä tänään touhatti? Mikä se oli? Vesi. Mikä sun mukavin? Syöminen. Mitäs meillä oli ruokana tänään? Lippispape. Makaronilaatikko ja mitä se oli päivällä? Uunimakkaraa. Ja maistu. Hyvä. Ei Osku, mikä Mitä oottelet leiriltä eniten? Osku. Mikä seuraava? Streetil. Street-iltaa. Mitäs meillä on Street-illassa ohjelmassa? Julia härkää. Monta sekuntia mennä härän selässä pysyy? Tunni. Vetääkö sivuveto? Ainakin pitäisi pysyä 20 sekuntia. 8. No katot, me jatketaan. Jatkakaa työ vaan näitä ryhmäytymishommia, niin me Onko jo jatketaan. aito härkä? En tiedä, se nähdään sitten. Siellä! Maa! Kaikki on tähän. No voi sinne. Kaksi mehua. Tässä sanoitte kaikki on tippusa huutaa. Niin me vaihdettiin sitä jo. Kuusi. Mä oon nyt aina huutaa. Sorry. Vesi! Eetu maa! Kalle hävit! Ei hävinnyt! Eetu! Ilma! Tuossa on tämän päivän aikana keräilty ja keräillään edelleen näiltä meidän leiriläisiltä niin ehdotuksia tuon meidän leirihahmon nimeämiseksi. Eli tuo vihreä hymynaama hahmo. Niin tänä iltana käydään tuossa läpi, minkälaisia nimiehdotuksia on tullut ja sitten valitaan henkilökunnan puolesta sieltä mahdollisesti 5 parasta nimiehdotelmaa tai eniten ehdotuksia saanutta nimeä. Ja sittenhän tuonne Facebook-sivuille tulee sitten tuon leirihahmon nimeämiskilpailu ja sitä voi käydä sitten äänestämässä ja sitten lauantaina nähdään, että mikä tuon meidän leirihahmon nimeksi tulee. Ja tämän nimiehdotelman nimen keksinyt henkilö sitten palkitaan ensi vuoden maksuttomalla leirillä. Eli Facebook-sivuilla sitten varmasti huomisaamusta alkaen niin on se äänestys käynnissä. Siellä voi käydä tykkäämässä ja antamassa omaa ääntä. En tippunut! Se olit viimeinen. En Kärki! Ei sovi millään olla viimeinen. Kuka on kärki? Kärki! Kuka on kärki? Ihan sama. Onko jollain tietoa kuka on kärki? Nyt ollaan valmiina niinku pikajuoksia. Ota tästä käkistähän. Perttu! Vesi! On valmistautunut kysymyksiä. Sinne ilmaa! Jatkellaan Jari tuonne seuraavalle. Siellä on jotain kuntopiiriomaista.
toista ei taas pystynyt koneen kanssa tekemään millään näin. Niin liikkumaan, niin. Pitänyt olla vaan niinku tuolla jossain yhdessä kohtaa. Kyllä. Aika tylsä. No niin, pojat tuulettelee vaan niinkö. Hei! Hei hei! Hei sinä naapuri! Onks meillä jo tolle hahmolle nimiehdotuksia, onko? No, on se Santeri! Pallepallo! Kassesetä! Nassesetä! Pallepallo! Sami! No niin, pojat, jatketaan noita ryhmäytymishommia, mitkä teillä on meneillään. Massi! Mä en tunne sua! No niin, jatketaan pojat ryhmäytymishommia. Ryhmäkuva! Ryhmäkuva! Mä näytän olkapäätä, se on ylhäällä. Ai niinku, että joo ja ei. No niin, hei pojat. Olkapää on ylhäällä, se on joo ja ei. Kuulolle. Jako 4 lähtee sieltä. Jako 4, Niko. Mikä numero? No niin. Okko. Eikö sinä oot ykkönen, Nikla? Ykkönen. Kakkonen, Juho toinen ykkönen. 53. Markku, mikä numero? Mikäs tuolla kun tuo kolmonen, niin mikäs se on? Mikäs sitten? Ykköset menee viisetet kenttään. Ykköset lähtee Teevun luokse, kakkoset menee kans sinne, kolmoset ja neloset jää tähän. Näin jalkapalloa pelataan 15 minuuttia. Mikä mä olin? Satanen. Parasta! Tossa on paali. Kuka toi? Onko tää Pappurin? Pappurin pisi. Teillä on hei pelit menossa. Tää oli Pappurin pisi! Tää on Pappurin pisi! Eikä Ykkönen ja kakkonen tonne. Kolmonen tonne Terolle ja nelonen tänne. Ei oo maalivahti ja nelonen tänne. Mikäs siellä? Ihan normaali. Kolmonen sinne. Onko se tuolta kentästä paikasta? Ei se. Heittelee. Se on ollut vähän ongelma. Joo. Katsotaan tuosta nopeasti. Täällä on meidän mediaheepoja on täällä. Ja nyt mennään sitten Samuli. Tuolla nopeasti tää menee nyt livenä. Kuka oot ja mistä? Samuli Haali Joensuusta. Mitä sä teet täällä? No, näyttää siltä, että mä kuvailen kaiken näköistä. Montas teitä on nyt kuvaajia tänä Meitä on 4 kuvaajaa tänä vuonna, eli kasataan tästä kattava dokumenttipaketti taas leiristä ja leiri DVD, jossa on perkulaareja ja kaiken näköisiä muita videoita, maalikoosteita ja vähän niinku kaikenlaista. Kyllä. Ja milloin odotellaan, että leiri DVD valmistuisi ja
saata sitten jakoon leiriläisille? Onko eletäänkö syyskuuta ehkä mahdollisesti? Syyskuu voi olla semmonen hyvä. Elosyskuu. Se on siinä, sanotaan siinä vaiheessa. Kyllä, kyllä. Sitä odotellessa, hyvä. Sitä odotellessa. Ei häiritä teitä enempää. Kiitos. Joo, otatte kaikki hatut pois. Hatut ja huput pois. Otto. Selit alkaa. Joo. Päähän tuolle yhdelle ja... Mako! Pappuripisi, minne se pappuripisillä? Tiedähän se pappuripisi. Eli hattu pääst vastaan hatuttamaan. Peli mennään. Syötä! Älä se! Täällä on kylsä! Et tonne jonkun matkan päähän silleen sipuraan. No niin. Kauppisen Marko Leiri, johtaja ilmestyi paikalle. Moro, mitä kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Vielä hymyilyttää ainakin. Mites meillä on leiri lähtenyt käyntiin? Leiri on lähtenyt oikein loistavasti käyntiin. Kaikilla on tuntunut olevan kiva ja kaikki on saatu hyvin sujumaan. Mitäs Mako odottaa leiriltä eniten? Mako odottaa sitä, että kaikki hymyilee vielä lauantaina. Onko paineita turnauksen mestari GM:ksi? Totta kai, se joukko joka tulee, niin me voitetaan. Monta kiinnitystä on pyttyä? Ei vielä yhtään, ehkä saadaan ensimmäinen tänä vuonna. Okei. Kelit on aika loistavat taas kerran. No, koputetaan äkkiä jotain puuta ja pidetään siitä kiinni, että ne pysyy tällaisena. Joo. Hyvä homma. Ei häiritä sinua sen enempää. Kiitos, moi! Moi! Tosiaan erinäköisiä pelejä ja ryhmäytymishommia, eli noita leikkejä pelaillaan täällä. Ja sitten tämän jälkeen meillä on tuosta iltapala ja ruvetaan sitten rauhoittumaan tuohon nukkumaan menoon. Että katsotaan miten pojilla vielä tänään varmaan on jonkun verran virtaa, että jaksaavat illalla tuolla touhottaa ja on vähän semmoista ehkä levottomuuttakin, mutta uskoisin, että huomenna rupeaa olemaan. Meillä on huomenna tosi pitkä päivä, että käytännössä sinne 7 asti meillä on noita lajiharjoitteita ja oheisia ja uskotaan näin, että sit rupeaa jo vähän piiputtaa. Et huomenna on live-lähetysaika myös noin kello 19, ehkä vähän ennenkin saattaa olla ja silloin käydään lajiharjoitteita kuvaamassa noissa ihan harjoituspaikoilla, että näillä näkymin taitaa olla jalkapallo siellä huomenna ohjelmassa ja käydään tuolla Kalevakankaan uudella Tekonurmella katsomassa, miten jalkapalloleirillä, minkälaisia harjoitteita siellä on. Ei tässä vaiheessa oikeastaan Mikkelistä muuta kuin kaikki on kunnossa ja hymyileviä naamoja ja kelit suosii meitä, niin ei muuta kuin huomenna lisää. Moi moi! Stopp,